Joo, tosiaan viime viikolla tuo Jax Telleri soitti Amerikkosta, että ostahan sinäkin pyörä. Jaha, päivä. Pitkästä aikaa. No viikko vierähtänä viime vilimistä. Töitä ollut tässä ja rippijuhlia ja kaikkea semmoista. On tässä jouduttu tekemään tai joutana tekemään muitakin hommia. Tuli nyt toteutettua semmonen, no en tiedä unelma, mutta no, jonkunlainen haave ainakin. Mitä on ajatellut aina, että tuossa pitää vielä tehdä joskus. Ostin perhana moottoripyörä. Oisiako uskonut? En olisi uskonut minäkään viikko sitten, että minä ostan moottoripyörän. Vielä. On ollut ajatuksessa, että joskus sitten laitan pyörän, mutta nyt on semmosia nopeita peliliikkeitä ja asiat niinku napsahtelu vaan näin, niin nyt mulla on moottoripyörä. Joskus on semmonen homma, että tulloo mahdollisuus eteen ja ihan kyselemättä ja miettimättä ja aattelematta. Ja joskus se on ehkä viisain tarttua niihin lankoihin sitten ja toteutella niitä juttuja. Joo, tosiaan viime viikolla tuo Jax Telleri soitti Amerikkosta, että ostahan sinäkin pyörä. No ei tosiaan. Velpoika käyvä kylässä moottoripyörällä viime viikolla. Ja. Tuli puhe, että tähän on miettinyt pyörän vaihto, että vaihtaisi pyörää. Minä sitten vähän siihen leikille, että no minä saatan ostaa sun pyörän poikki. No, eihän siinä mennä sitten monta päivää loppujen lopuksi, niin sitten vähän, että no, ostatko sinä sen pyörän pois? No, että no ostahan minä, jos hinnan sanot, niin eiköhän me kaapat tehdä. Ja niin me tehtiin. Oli jo alkukesästä puhe, että ottaisin lainaa sitä tuossa kesällä ja kävisin ajelemassa rätkällä pitkästä aikaa. Minkälainen oma rätkähistoria on, niin silloin 16 kesäisenä piikkikortin ajoin silloin 90, mitähän se olisi ollut. En osaa laskea. 95, 96, jotain sitä luokkaa. Ja pari vuotta sitten ajoin ennen aatokorttia piikillä. Kevyt moottoripyörällä. No sitten tuli aato ja sen jälkeen nyt ei ollut moottoripyöriä. No sitten joskus 2010 tai 11 sitä luokkaa, niin silloin laittoin moottoripyörän. Se kanssa sattui vähän samalla tappoa, että kaverilla oli pyörä ja että vähän sillä samalla, että ostasinko minä tuon pois. Ja sittenhän minä ostin. Se oli ehkä 2-3 vuotta silloin, mutta sitten tuli sekin myytyä. Sen jälkeen ei ole tullut oikeastaan rätkällä ajettuakaan. No yhden kerran on tänä välillä ajo isäukon pyörällä joskus. Mutta nyt se sattuu, että osta pyörä, niin minähän ostin. Että siinä tosiaan niin oli nopeita peliliikkeitä. Mulla ja no velpoika sitten hyppäsi, kun kaapat tehtiin niin Junna ja Helsinki ja tuli uudella pyörällä takaisin. Ja niin se vaan tapahtuu. Yleensä minä olen semmoinen jahruja ja miettiä ja minä mietin ja sitten ne mennä jo mahdollisuudet saattaa ohi sutkahella. Mutta nyt on helppoja päätöksiä. Motskarin tietää ja tuntoja tietää, niin se on helppo ostaa. Vähän sama kuin tämä talo silloin ostettiin, niin oli kanssa yhtä helppo kaappa oli silloin sekin. Toki eri hintaluokissa pyörittää, mutta kuitenkin niin. Joo, niin uuden kypärän niihin sitä joutui sitten laittamaan, kun kypärät on myyty ja kaikki. Ja ei siinä. Nyt on kypäräkki. Pitäähän se viimeiset aivonystyrät koittoa jotain, niin pitää ehjänä sitten. Vaan pysyy tämän pystyssä, niin ei tule kypärälle tarvetta. No katsotaanpa kohta, minkälainen pyörä se tuli. Voitte jo kirjoitella tuohon kommenttiin alasta, minkälaisen rätkän se Köytkylän
Köötkylä on ostana oikein. Pahan kommentti. Lähdetään kaatomaan. No niin, se kerkesi jo päivä vaihtua, mutta joskus mennöö näin. No jatkettapas videon tekoa. Lähdetäänpäs talliin kahtomassa rätkä. Joo. No siinähän se melkein rätkä on. Eihän sitä paljon puhuta. Perhana. Mulla on melkein rätkä. Siinä olisi öljyjäkki ja mitähän linnua. Jarrunesteet. Moottoröljyä, tuolia ja tuo jotta. Vaihteistoöljyä. Ja. No ei nämä ole varaosia nämä. Joko arvotta mikä mopo. No joo, semmonenpa Harley Davidsoni tuli tähän mökkiin nyt. 2000 vuosimalli se taitaa olla. Ja. En kai minä näistä osaa paljon sanoa. Suht siistin näköinen peli se on. Ja. Mitähän sillä on ajettu? Ehkä 30 000 suurin piirtein. Semmonen. Siirtosarjohan siellä on jonkunlaista. Ja vähän isompaa pyttyähän siinä on. En tiedä. Nyt on Harley Davidsonin tiellä. Onhan se aina mielessä ollut, että harlikkahan se pitäisi laittaa. Nyt se on perään. Joo. Tällaista tarkoittaa rätkäilyä harrastamaan tuossa. Eikä tirsumista, eikä öljyäkään hyvin pahasti ainakaan. Ja ihan niinku suht siisti se oikeesti on. Vanhaksi pyöräksi. Ja on pikkusen isommalla tankillakin. Tuolla tallissa niin se on se pikkuinen alkuperäinen tankki, mutta sopii edes vähän enemmän kuin Suzuki PV:n tankkin polttoainetta. Semmonen peli on nyt, joo. Maalimittar Jenkeistä tuotu joskus. On. En tiedä mitä sanoisikaan. On hyvää kyllä. Kyllä tälle sijalle välttää tämmönen. Eli Harley Davidsonin Sportsterihan tämä on. Toiset sanoo, että tyttöön pyöriä, mutta jospa minä sen verran tyttömäinen sitten oon, että mulle keleppo tämmönen. On kyllä hyvä. Hyvän tuntunut. Ajoasentokin on justiinsa. Velipoika on tämmönen samanlainen atleetti kuin minäkin. Tämmönen roteva ja 2 metriä melkein pitkä. Niin se on hionut tähän ajoaseen huippuun. Se on kyllä just tehty niinku meikäläisen lekkiin. Tää ei tarvii kuin ajella. Joo, ruvetaan tähän kahtelemaan tässä. Varmaan pikkuhuoltoja jotain tekemään. Öljynvaihtoja opettelemaan ja semmosia. On älähkän tuntunen peli kyllä. Oikein niinku. Just on sopivan kokoinen meikäläiselle. Ylettää polokimille. Korkeampi tanko on pikkusen. Ehkä parempi on tämmönen, mitään se tämmönen matalampi. Ainakin omasta mielestä. Ihan niinku olisin paljon harlikoilla ajana, mutta tällä on jonkun kilometri. Varmaan 2 kilometriä kävin tosiaan ajamassa. Perhana voi jekke. Joo. Köötkylästä tuli motoristi. On mukavat. Joo, tämän historiasta tosiaan sen verran, niin setäällähän tämä oli aikonna. Vuosia oli setäällä ajuussa tämä. Sitten se möi tätä poikkeja. Ja. Taisi mullekin tarjotella silloin, mutta ei silloin ollut jotain niin tarvetta ehkä. Niin velipoika sitten osti tämän. Ja onhan se ajana tällä velipoikakin yli 10 vuotta jo. Joo, ja ei tässä ole mitään vikoja oikeastaan ollut.
Kestävä peli. Eikä ole vielä hyvin niinku rakkarit paskonut tätä, että suht hyvässä kuosissa on pysynyt. Pienet on nopeelit, vaan kyllä niistä näkee. Kyllä niistä näkee. Joo, nyt saattaa ruveta kanavalla olemaan sitten vähän mopovideotakin. Toki mersuvideoillakin jatketaan, mutta varmaan mopeetivilimiekki tullut. Ajuhommia ja varmasti huoltoakin. Vähän näitten historiaa, kun tekniikka on vielä itselle hämärän peitossa, mutta eiköhän se siitä ruppaa sitten tutuus tulee. Ja onhan meillä häänespuukki. Häänespuukkia on. Tästä voidaan katsella, että kuinka niitä huoltoja tehdään. Näin ajat Harley Davidsonilla. Joo, kyllä se. Kirjoista opittaa. Siinä on tosiaan alkuperäinen pienempi tankki siinä ja sitten soolopenkkiä ja takalokkarin päälle tuommoista ritiinätä ja sitten on tuommoinen pikkujakkarakki. Vähän toisen näköistä tankkoa, mikä siinä on ollut joskus viimeis paikalla. Tuon näköinen. Tuo on vähän matalan näpäkkä. Harley Davidsonin peiliä on siellä. Kyllä. Tuolla on se uusi kypärä. Vähän väriä kuitenkin. Joo, ja tuolla taitaa olla ne alkuperäiset sylinterit tuohon. Voi painaa, no kun synti. Joo, no ei oo kyllä kulunut miksikään. Siinä on alkuperäiset pytyt siinä. Onhan niitä hyvä olla varapyttyjä mukana. Ja tuolla taitaa olla sitten alkuperäiset männät. Piston kitti for Harley Davidson. No on. Viseikon männät sillä taittaa tuota paikallaan on. Piston kitti. Eli 1200 se on tämä ja niitähän ne paljon tekee niitä vaihtoja, että 883 pyttyyn tilalle 1200 sit. Alakerta kai niissä on sama. Näin minä olen olettanut. No eipä siinä kun ruvetaan motskarilla ajelemaan. Tuo on velpoika tuota konneistana ite tuommoisen osa. Mitä niitä ostamaan, kun osoo itekin tehdä. Joo. Davidson. Tosiaan korkeampi tankohan siinä on. Vähän on pitänyt jatkaa tuota jarruputkeja ja muuta. Ja pikkunen tuulsuojamaski, mikä tuo. Tuohan sopii ihan kuin nyrkkisilmä. Naakkoja jossa hirmumia. Nokkivat kohta silmät päästä. Tuolta on vähän muoliottuna itse se vaijertana ennen kuin lukkee. Tuolta niin on kihnuttuna. Saisiko tuota vähän jollain vahalla tuota ruillaatettu. Ja lintu on paskantana, niitä valluu tuolta ympäriinsä. Ei tiedä, että se vaihteistopuoli on tiellä. Tieltä öljyt vaihdetaan sinne. Ja tuolla on moottoriöljyn suorati aika hollilla hyvästi. Tuolle on vähän Kiinan pultin pihattana näköjään ruostetta. Eikä ne ole kiinalaisia pulttia. Akku on tuolla varmaan.
Tuossa on akulle latauspiistokekki. Kiliipi on tuona viskattu. Ja. On. Moottoröljyt kai on sitten tällä puolella. Öljysäiliö edes näissä on ja se sieltä männee tuonne. Ja navetoon. On se minusta vanhaksi pyöräksi niin ihan siisti kuntoinen vielä. Passoo sillä pärrytte. No etkä vanke hinee sitten nuu. Vans hineesi. Liikkehän vaimentimia minkälaisia. Ai varma. Pärinä poikki. Nyt ollaan pärinä poikki. Lähtisikään tuo käänti. Nyt se saa. No. Mikä tällainen? Pensahanaki. Nyt se elä käänti. Onko mulla ryyppyjä? Bensä on noin vähän. Varatankille joutuu kieltämään. No niinpä on. Niin se varoitteli muuten, että bensä on vähän. Eihän minä uskon. Joo, siinähän se hyrskyttelee ja bensa haes. Pitääpä lähteä ajelemaan. Tehdään ajuvilimiä joku päivä tuossa. Työhommat nyt tässä vähän sotko, niin ei hyvin kauas pääse lähtemään. Nyt sitä ollaan motoristi. Näkyyhän tuolla valokin välillä. Mukavasti se höplättää. Kuuluu
kuulostaa niinku se sammus, mutta hyvin ruplat. Joo, näin kun hae, palauttaa asiaan. Mä enköhän iänit pilalle, kun ihan punaista paakuttaa. Katottaa.